Audi esittelee täysin uuden moottorisukupolven, joka on taloudellisempi ja tehokkaampi kuin koskaan aikaisemmin. Uusi Audi A4 määrää kehityksen tahdin. Tiedätkö mitä, Nikke? No mitä, Puhakka? Mä oon vähän miettinyt niitä Valavuoren sanoja tossa yhden yli, ja mun mielestä meidän pitäis kyllä pitää niinku semmonen pieni kehityspalaveri. Haluaisit sä vähän niinku kertoa, mitä mieltä sä oot tosta meidän kuvausryhmästä? No siis ihan kyllä me nyt ollaan, Puhakka, kyllä mä tiedän, me ollaan ydetty parhaillaan, mutta niinku se kamera. Mä oon kattonut sitä materiaalia kans läpi, niin siis sä osoittaa ihan mihin sattui. Siis. Ei, Tyri, ootit hiljaa sieltä. Oletko huomannut, että siinä on joku syy, minkä takia se kamera ei osoita siihen teidän naamaa välttämättä? No kyllä mä jaksa katsoa. Sehän on se mikki aina kanssa naamalla. Siinä ei ole mitään järkeä. Niin. Siis Nikku, sä et saa sitä nappimikkiä vieläkään. Kytäjä Golf on nyt tämän päivän kohde. Ja Kytäjä Golf saa pelata Challenge Tour-kilpailu tuossa elokuun alussa. Ja kaikkihan tietää, että Kytäjän vanha kenttä on rankattu nyt jo pitkään Suomen ykköskentäksi. Tämän päivän jaksossa katsotaan, jos saatais vähän Kytäjän huikeeta valmennusakatemiaa esille. Ja siellä on muun muassa Timo Rauhala, Antti Vaalas ja Julius Pohjola, sun muita huippuvalmentajia. Joten katsotaan, jos saatais Timo Rauhala piinapenkki. Se on ainakin se juttu, mikä mua vähän kiinnostaisi. Joo, kyllä se. Se olisi makea juttu. Sieltä voi tulla melko mielenkiintoista kommenttia. Laitetaan proota koville ja maistetaan Kytäjän hampurilaista ynnä muuta hauskaa. Eikä tästäkin jälleen erittäin kyseenalainen jakso saada luotua. Joten nyt mennään katsomaan, mitä kaikkea tämän päivän jaksosta löytyy. Mä katson. Terve, mä oon Timo Rauhala ja toimin valmentajana Kytäjällä. Ja tänään olisi aiheena bunkkerilyönti. Mun pitäisi lyödä tää pallo tosta tohon keltamustalle reijälle. No ja koska meidän ohjelmassa ei tehdä juuri näin, mitä Timo äsken näytti, niin me kasataan tähän pieni kakku. Noin. Ja Timo lyö meille siitä päältä. Ai tämmöisestä paikasta? Semmosesta. No niin, nyt tuleekin mielenkiintoisempi lyönti eteen. Tuo äsken oli turhaan helppo. Nyt tarvitaan käsiä. Tämä on pikkusen vielä helpompi. Tähän nyt osaa tuon tuulen lukea hyvin. No sehän oli vähän liian hyvä. Nyt se oli paljon helpompi lyödä tuohon linjaan. Niin. Nyt menee vielä helpommaksi. Noin. Ja pallon pitäisi mennä reikään tästäkin kohtaa. Kyllä. Se tapahtuu näin. Se ei enää siitä onnistunut. Ei lähtenyt. Joo, siis tärkeintähän golfiharjoittelussa on se, ettei koskaan laske harjoittelu menee vakavaksi. Että aina me otetaan tosissaan kaikki. Otetaan peli tosissaan ja harjoittelu tosissaan, mutta ei koskaan oteta sitä liian vakavasti. Ja mitä enemmän siellä varsinkin junnut sählää ja leikkii ja keksii kaikkia mielikuvituspaikkoja bunkkerista ja bunkkereiden ympäriltä ja greenin ympäriltä, niin sitä parempia on touhu. Kytäjän Golf on valittu ja nimenomaan Kytäjän Golfi Southeast vanha kenttä monta kertaa peräkkäin Suomen parhaaksi golf-areenaksi. Tää pelataan elokuussa Challenge Tour-kilpailu ja nyt me lähdetään Puhiksen kanssa kohta vähän challengeaamaan tätä kenttää, mutta kaikin puolin Kytäjä, kaksi golf-kenttää, niin sanottu vanha kenttä ja uusi kenttä. Mitä oot Puhis mieltä? Loistavia kenttiä kummalta. Tämähän on niinku Suomessa, jos me pelataan, niin tämähän on niinku pelaajan paikka. Yhtään niin parempaa paikkaa treenata tai pelata, niin ei luultavasti löydy Suomesta. Uudesta kentästä voitaisiin jotain sanoa, että sehän tuli sitten pari vuotta vanhan kentän jälkeen, mutta se ei ole niin paljon saanut ehkä sitä ansaitsemansa huomiota. Joo, se on kyllä ihan totta, että sehän on ihan niin kuin kilpailijoita vanhan kentän kanssa samalla lailla, että tässä puhutaan kahdesta Suomen parhaasta kentästä, tai ainakin jotka kuuluu parhaimmistoon. Nyt tosiaan me lähdemme pelaamaan ja katsotaan, mitä tässä saadaan aikaan. No niin, Nikke.
päivän puhist challenge olisi vuorossa. Arvaa mitä me tehdään. Mitä laitetaan? Pelataan 9 reikää ja häviäjä joutuu pesemään Audin erittäin hellästi ja tunteellisesti Kytäjän klubitalon edessä Kytäjästä meidän löytämillä varusteilla. Ei sekään hirveen hyvä ollut. Mä en ikinä tiedä, lähteekö blokki vai hukki. Kato! Wow! Mistä toi tuli? Gamebook kertoo, että saisit 4 lyöntiä perässä tällä hetkellä. Sillähän ei onneksi mitään väliä, koska Audi 24/7, kuka tahansa voi voittaa palkintoa. Niin, palkinta. No se on kyllä totta. Säkin voit voittaa niin. Juho, rakas kuvaajani. Tässä alkaa tapahtumaan. Panik. Enää 3. Mä oon 3 lyöntiä nyt challengea perässä. Ja mä otin yhden napin tuolla autossa. Nyt on dopattu mies kuntoon. Ja mä lähden ihan rohkeasti, mä otan hybridin tästä. Se on niinku mun hyökkäys. Ja tää puhakka nyt varmaan sitten on aika vähän niin sanotusti kakka valuu lahkeesta, niin katsotaan miten se selvii tästä. Kyllä sä niinku, et sä noin safetyin golfi en oo ikinä nähnyt keneltäkään. Mut jotenkin tuli nyt se, kun mä otin ton allergialääkkeen, se on iloinen olo. Mä en tiedä minkä pillerin mä vahingossa on napannut, mutta... Ja se ei kuitenkaan tässä silmistä enää yhtään niin paljon. Koitan nyt sit työskennellä tämmösten kanssa. Pilleriä vetää joko on. Tässä onko mitään jälkeä. Vähän menee. No Vika, vitsi siirtää merkkiä joo, vasemman. Joo, mä voin siirtää. Laitan merkkiä siirtää vasemman. Jäänä pöydä. Back to back. Mites se merki siirtää? Mä tein sen! Yes! Mä tein sen! Kaksi penaltia väärät paikasta pelin loppuun vetäminen. Vitsi vaan sika. Mä oon niin sika. Nyt mennään tutki säätökiri. Tulla. Pysty mennä siihen. Nyt sääntöpuolella on jotain puhelu tuomarille ja PGA-toiminnanjohtaja Teemu Laakso kysytään, miten tää tilanne ratkaistaan. Meni puttas pallon reikä väärästä paikasta. Mikä on tulkinta? 2 penalttia, eli se baari muuttuu tuplabogiksi. Eli tällä hetkellä me on tilanne taseen, lähdetään uusimaan. Very close. Kyllä nyt hymyilit. Siellä se nilkki yritti saada. Se nilkki, se on niin nilkki jätkä. Siis tossa on nilkki. Nilkkityry. Nikke nilkkityry. Siinä kävelee siellä. Nyt on burgeri maistettu Kytäjällä ja tää premium burgeri, tää maksoi 12,90 €. Kivasti tuli aseteltuna siihen ja oli oikein niinku kauniisti seisoi siinä. Ja täytyy sanoa, että yllättävän freessi burgeri. Eli meillä oli rukolaa, meillä oli jonkinnäköistä salsakastiketta, hyvä iso pihvi ja niinku ei jäänyt millään tavalla painava olo. Ei, eikä jättänyt myöskään kylmäksi mitenkään. Tosiaan ulkonäköpisteet oli ihan parhaita. Ranut oli hyviä, ei ollut mitään ihmeellistä, ihan rapeita, ketsuppi siinä viimeisen päälle. Sitten oli burgeri, oli eka semmonen niinku freesi, se on päivän sana. Niin kuin tämä meidän vähän outo kameramies totesi, niin jollain tavalla vähän metroseksuaalinen burgeri. Eli kuitenkin oli miehekäs, mutta erittäin tyylikäs. Oli iso pihvi ja kaikki, mutta rukolla toi niinku ison plussan tähän. Oli kastiketta vähän ilmeisesti kahta erilaista salsaa ja majoneesi oli niinku... Kyllä tämä menee mulla top 3, että Kultaranta oli paras, sitten Vanajanlinna ja Kytäjä kilpailee siinä niin kuin mun silmissä kakkossijasta erittäin tiukasti. Top 2, top 3, siinä mennään Kultaranta ja Vanaja ja tää alkaa olla tällä hetkellä. Tää on varmasti kokeilun arvoinen, jos tänne tulee ja kannattaa maistaa. Seuraava osio. Hyvät katsojat, nyt Niken piinapenkkiin astuu mystinen golfhahmo Timo Rauhala, huippuvalmentaja, Mikko Ilosen valmentaja muun muassa.
Me esitetään Timolle 7 väittämää kautta jopa syytettä ja Timo pyrkii lyhyesti ja ytimekkäästi korjaamaan kautta vastaamaan. Ja kuinka paljon sua Timo jännittää? Totta kai jännittää, kun mies laittaa tämmöiseen ahtaaseen rakoon. Ensimmäinen väittämä. Tunnet suurta tyydytystä, kun sinua luonnehditaan mystisenä hahmona. En tunne. Kytäjä Golf on ainoa golfkeskus, joka tarjoaa täysipainoista golfvalmennusta Suomessa. Ehdottomasti kyllä. Olet vain yksi valmentaja muiden joukossa. No sekin pitää paikkansa. Olet maustanut tarinoita selostaessasi golfia. No ehdottomasti pitää maustaa ja pitäisi vähän enemmänkin maustaa. Suomalainen tulee voittamaan Kytäjän Challenge Tour-kilpailu. Vai Korhonen vai? Kyllä suomalainen voittaa. Kyllä musta tuntuu, että siellä on 3-4 semmoista kaveria, jotka voittaa. Niin on mahdollisuus voittaa, niin kyllä hänen voittaa sen. Kun Suomessa pelataan Euroopan touria, se käydään Vanhelinnassa. Kytäjällä. No jompikumpi, siis kumpikin kenttä kyllä kelpaa. Et kumpikin on riittävän hyviä siihen, että niillä voi pelata ihan iisisti Euroopan touria. Viimeinen väittämä. Olet sensei. Toivottavasti joskus, mutta ei vielä. Et nyt mä oon vielä liian nuori sensei. Päivän panos on hävitty ja mulle oli oikeastaan kunnia-asia hävitä tämä panos, koska meidän Audi A6 on ollut erittäin hyvä meitä kohtaan. Se on 1500 kilometriä meitä jo kuljettanut tässä ympäri Suomea. Niin nyt me ei ole aika antaa Audille vähän takaisin. Ja tällä kertaa se on minä, joka antaa Audille hellän käsipesun. Jynssä. Oh, siinä on tämä Digestinkin logo. Kylläpä osu mainokset nyt just ensimmäisenä siihen hassusti. Nyt näyttäisi Nikke Saava meidän rakkaan Audin kohta valmiiksi tossa. Ja mä luulen, että... Mä aloittelen vasta. Okei, no mut me kato, nyt jätetään ohjelman pituuden vuoksi tää sessio tähän ja eiköhän mennä seuraavaan osioon. Hyvät katsojat, tervetuloa tämän päivän aktiviteettiosioon ja kuten varmaan tarkkasilmäisimmät tai no oikeastaan kaikki on huomannut, niin Hanna ei ole tänään ollut Kytäjällä. Ja Hanna ei myöskään esitellä päivän aktiviteettia, joten me keksittiin vähän miehisempää. Joo, mehän lähdetään tästä nyt tänne Kytäjän kauniisiin metsämaisemiin vähän samoilemaan. Koska Kytäjällähän ei golfkentän lisäksi ole juuri aktiviteetteja, mehän tykätään siitä näin Niken kanssa, koska me tykätään luonnosta. Näin on, ja täällä näissä maisemissa juostiin viime vuonna muun muassa Jukolan viesti. Tää on tunnettu kauniista metsäalueesta ja erämaasta, joten nyt me lähdetään katsoa tuonne metsän keskelle oikein. Tää Velvemerillä pikku jäynä, pojat kannattaa kuvaustarvikkeet siikaa, kun me samoillaan siinä edessä, joten meillähän tää on hauskaa. Noillahan tulee vähän enemmän ongelmaa sitten. Katsotaan, miten suomalainen mies siellä oli metsän keskellä. Olisiko täällä? Missä me ollaan? En mä tiedä. Nikke! Nikke, missä sä oot? Brynne tulee! Brynne menee! Täällä leittää! Brynne menee! Puhis, päivä Kytäjällä alkaa olla nyt purkissa. Hanna ei ollut tänään messissä, niin no. Viimeksi nähty aktiviteettiosio oli vähän toi miehäkäs. Joo, tämähän oli ihan makeeta päästä luonnon helmaan. Helman syleilyyn ja päästiin vähän ottaa niinku luontoäidistä otetta niin sanotusti. Voi kun ihmiset näkis ton kameramiehen toi, kun se heiluttaa hyttysiin pois, mutta... Meitähän ei haittaa, koska me ollaan erämiehiä. Se on just näin. Kytäjällä kaikki puolen, niin puitteet alkaa olla kunnossa tulevaa Challenge Tour-kisaa varten. Kyllä. Siellä on valmennuscentteri, joka on niinku ainutlaatuinen Suomessa. Timo Rauhala oli laittanut vähän kroppaa peliin tänään kaiken maailman haasteessa ja mä pääsin pesemään Audi. Joo, sehän oli tiukka se meidän matsi ja siinä sä vähän pääsit niinku takavasemmalta vielä siihen uusintaan. Mä oon vieläkin todella jännittynyt siitä tilanteesta. Kyllä, klubiburgeri oli ihan loistava ja Vevemedia erityisesti oli tänään ihan loistava. Tämä antaa pojille isot respektit. Joo, kyllä Vevemedia vetää sika hyvin, että vaikkei niitä kamerassa yleensä näykään, niin kyllä se on niinku pakko antaa isot peukut Vevemedialle. Se oli hyttynä. No, se oli tietysti hyttynä. No niin, huomenna Vuosaareen lähdetään ja seuraavaksi tulee ulos kun tulee, mutta nyt tältä päivää kiitos jaksosta katsoa ja Hanna ensi kerrasta tätä oikein kunnon aktiviteetti. Kiitos, moro. Itseksesi ei välttämättä, mä oon golfmyönteisenä tiimissä. Ei tullut mennä siihen pyörimään. Ja Nikke, mä en siirrä merkkiä, vaikka sä käskisit. Mä näin ilman sipulia. Se on tänne oikeuden miehelle, joo. No niin hei, kiitos.